Hyvää huomenta, rakkaat katsojat. Sehän olisi tiistai. Jälleen tarkistus, että äänet toimii. Noin. Äänet toimii loistavasti. Ja lähdemme tiistaihin ja aloitan sen kahvihörpylyn. Olipa kuuma. Olipa kuumaa. Noin, satin testaus. Joo, eilenhän oli tämä mielenkiintoinen jääkiekkopeli ja Suomella on nyt alkanut loistavasti, kun ne vähän huonommat vastustajat, niiden kanssa vähän jouduttiin painimaan ja sitten kun tulee parempi vastus, ainakin oletusarvoisesti parempi vastus, niin sitten pelataan hyvin. Ja tuossa kiinnitti erityisesti huomioita noissa Suomen laukaukset, olipa niin sanotusti tarkkoja laukauksia. Vai menikö ne nyt sattuman takia vaan niiden tolppien kautta sisään, mutta hyvin niin kuin osui noin maalit. Huomenta vaan Järjenen. Oliko tuo Suomen voitto niin sanotusti ansaittu? Tämä kaikki voitot aina tietysti ansaittuja, mutta kuitenkin. Niin aika hyvä juttu tämä, että nämä heikompien vastustajien kanssa oli niitä huonoja hetkiä, mutta tämä USAn kanssa Suomi kyllä pelasi hyvin. Ja tietysti aina kun tulee oman päähän maali, niin miettii, että ei olisi pitänyt ole sitäkään, mutta ei nyt kai nollapelejä voi odottaa. Huomenta vaan, Kuuko. Mitäs Kuuko, oletko juhlinut koko yön Suomen voittoa USAsta vai miten on mennyt yöt? Meinaa vähän olla tämmöistä pientä köhää taas. Eli tuossa mä kävin liikenteessä ja ei tiedä mikä hirnuvirus on tullut vai mikä se oli tämä myyrävirus, jyrsiävirus, en tiedä. Vaikea sanoa, mutta kyllä tässä joku taas on, tai sitten taas siitepölyt tässä kärsää. Joo, kyllä toi antaa siis odotusta taas Suomen pärjäämisestä tuo jääkiekko, mutta siinä on aina se pieni pelko, ettei käy samalla lailla kuin Euroviisu odotuksille, Sveitsi siellä mun mielestä aika hyvä. Se on aika, Sveitsin ja Suomen keskinäinen peli kertoo kyllä aika paljon. Huomenna vaan paikat. Vittu kutia nokka. Mutta eikö se tästä mene, kun tässä vähän istuskelee. Tuntuu vähän, että kurkkukin on kipeä. Mä en tiedä siitä, kun tämähän on siis jo 7. aamulähetys yhtä soittoa. Ja siinäkin taisi olla 1 3 tunnin lähetys, eli kyllä se jollain tavalla käy noihin kurkkuun toi, kun puhua pälpättää monta tuntia yhtä soittoa. Sekin voi olla. Tai sitten tämä on yksinkertaisesti vaan jotain siitepölyallergia. En tiedä. Tänään taas täytyy ryhdistäytyä syömisessä. Mä oon syönyt kyllä vähän mitä sattuu. Eli täytyy vähän kyllä petraa tuossa syömisessä. Että ei se oikein hyväksi ole syödä mitä sattuu. Omalla tavalla se on mennyt tässä nyt vähän siihen ja nyt mä ryhdistäydyn. Tänään otin aamusta leivän ja pistin päälle porsaan tuommoista, mitä jotain leikettä se nyt oli. Siinä on aamusyömiset ja sitten päivällä täytyy katsoa nyt tarkkaan mitä syö. Tai siis, et syö kunnolla, mutta ei sit mitään ylimääräisiä. Ja tossakin oli periaatteessa, mä oon parina päivänä syönyt hernesoppaa ja kyllä mä sanoisin, että ei se hernesoppa mulle kyllä käy, että vetää kyllä mahan ihan sekaisin. Mä en tiedä sekoittaako ne nykyisin tuohon hernesoppaan jotain, että onko siitä tehty semmoinen niin sanottu ruokalaji, mikä pistää suolen toimintaa, en tiedä.
Mutta tuntuu ainakin, että mulla se käy maha ihan älyttömästi. Ei mulla aikoinaan kyllä käynyt millään tavalla oikeastaan. Mutta nyt tuntuu, kun syö hernesoppaa, niin sitten se on seuraavana päivänä ihan vesimehvää jenkkaa soitellaan. En tiedä, onko näin. Olisiko siinä jotain tehty muutosta? Ensinnäkin kun ottaa tuon jalostajan hernesopan tölkistä, niin se on tosi kuivaa. Niin kuin. Eli vettä pitää lisätä ja sitten sen kun syö, niin seuraavana päivänä sitten se huomaa, että on syönyt hernesoppaa. En tiedä. Kyllä mulla on vahva epäilys näihin ruoka-aineisiin, mitä meille syötetään, että meidän elintarviketeollisuus syöttää meille, mitä ne haluaa käytännössä, koska ne on kaikki ne, jotka tutkii niitä ja sitten muuta, niin ne on samassa sopassa, että en tiedä, vaikea sanoa, että jos itse pyydystäisi tuolta jonkun hanhen tuolta mettästä ja söisi sen, niin siinä nyt ei varmasti paljon olisi mitään ylimääräistä. Toki voisihan siinäkin olla. Järjen äänti on siirtynyt Kivikylän hernekeittoon. Onko syynä vatsavaivat vai maku vai hinta? Mikä on se varsinainen syy sitten? Vai vaihtelun halu? Mä oon tietysti syönyt niin, järjen eineksiä tulee syötyä tosi vähän. Mä en tiedä järjen ääni, että onko se pelkästään einekset, kun musta tuntuu, että toi kirjolohikin on nykyisin todella paha. Et niin kuin, tässä on jossain vaiheessa toi kirjolohi oli oikein se nam-nam-ruokaa, mutta nykyisin kun on syönyt kirjolohen, se on yksinkertaisesti pahaa. Jotain siinäkin on tapahtunut kyllä, että en tiedä, en osaa sanoa. En ole kyllä itse pyytänyt kirjolohta vuosikausiin, vaikuttaako sekään asiaan, mutta kaupan kirjolohi mun mielestä se maistuu vaan pahalle. Onko siinä sillä tavalla, että sitä myyntipäivää on venytetty liian kauaksi, että ne ei olekaan enää niin tuoreita, mitä oli aikaisemmin? Vaikea sanoa. Mutta ensimmäinen ajatus kirjolohesta tulee, että se jopa haisee pahalle ja maistuu ja hinta on aivan kamala nyt kalallakin. Niin järjellensä, että maku on syy siirtymiseen Kivikylän hernesoppaan, okei. En ole kyllä testannut eikä nyt ei tee mielikään, kun mä oon syönyt tätä muutaman kerran tätä hernesoppaa. Mulla on nytkin jääkaapissa puolkattilaa, niin nyt mä heitän pois ja eilen oli se lähetys, että mihin me laitammeko vessan pönttöön, niin mä ajattelin tänään sitten, että mä laitan vien tuonne biojätteeseen. Eli kyllä näistä lähetyksistä aina jää jotain mieleen, vaikka ei uskoskaan. Palikat sanoo, että kirjoloihin hyvää, jos ei kaupasta hae. Niin se voi olla. Niinhän se voi olla. Kala on kyllä tosi kallis nyt. Bensa on kallista, kala on kallista, liha on kallista, viina on kallista, tupakka on kallista. Onko mitään muuten halpaa? No kahvi mun mielestä on halpaa. Eli jos miettii, että taas saa 4 eurolla saa kahvipakettia tarjouksesta, niin se on halpaa. Koska silloin aikoinaan 70-luvulla niin juhlamokkapaketti maksoi vähän alta 20 ja nyt se maksaa sen vähän alle 4 euroa. Hinta on pysynyt samana, juhlamokan hinta ei ole noussut. Se kyllä tuntuu ihmeelliseltä, että miten se ei ole noussut. No tuossa välissähän ne yritti nostaa sitä 10, mutta huonolla menestyksellä. Mutta jos ajattelee sitä, että juhlamokka 70-luvulta 80, 90, 2000, 2010, 2020, eli juhlamokka kahvin hinta on pysynyt 50 vuotta liki samana. Eli on se kyllä mielenkiintoinen juttu. Eli juhlamokan hinta on pysynyt aika samalla. Välillä tietysti on aina sellaisia nousupiikkejä
Mutta hirveitä laskupiikkejä tuosta alle 3 € kyllä ei ole ollut. En muista, on joskus varmaan ollut, mutta en nyt muista. Mutta tämä on mielenkiintoinen ja mä muistan itse, koska olen juonut tuota juhlamokkaa niin iät ja ajat. Ja siis alle 20 markalla sai juhlamokkaa. Olisiko ollut 18 markkaa tarjouksessa aikoina. Ja juhlamokka nytkin, kun se ostaa, se on aina jonkinasteisessa tarjouksessa. Juhlamokassa on vähän sama kuin tuossa Maskun huonekaluissa, että aina ne on tarjoukset. Onko kukaan ostanut Maskun huonekaloliikkeessä mitään täydellä hinnalla, kun siellä on kaikki aina alennuksessa? Eli kyllä nämä huonekalukaupat osaa meitä pusettaa. Ja nythän oli juttu, että tuo Esa Keskinenkin oli kärähtänyt ratista, ilmeisesti marraskuussa, kun toi oli tapahtunut. Ja sitten siinä oli epäselvyyttä, oliko sielläkin muitakin niin sanottuja nautintoaineita käytetty. Eli muistatte varmaan, kun mä kävin tuossa Keskisen kyläkaupassa ja mä sanoin, että jotain täällä on tapahtunut, kun tuotteet vanhoilla päiväyksillä ja muutenkin se oli niinku, ei ollut kunnolla mitään uutta tavaraa, eikä muutenkin se oli niinku vähän niin kuin menneen talven lumia toi Keskisen kyläkauppa. Ja nythän me tiedämme syyn siihen, että Esa Keskinen on keskittynyt siihen alkoholin käyttöön ja muuhun, niin silloin sitä potentiaalia ei jää tuohon kyläkauppaan. Eli periaatteessa nyt tämä Keskisen ratista kiinni jääminen tuli liian myöhään. Eli Keskisellähän on aina se taktiikka, kun kyläkauppaa pyörii, niin pitää saada itsensä lehtien palstoille, että ihmiset muistaa kyläkaupan, siis se toimii mainoksena. Mutta tämä tuli hieman myöhään nyt, no joo, se on vähän kiikun kaaku, ollaan toukokuun puoliväli ylitetty ja Iltalehti uutisoi, että Keskinen, vai oliko se Iltalehti, katsotaan, se Keskinen jäi kiinni humalassa ajoista, että periaatteessa se voi olla mainos taas. Niin 15 tuntia Vesa Keskiselle syytteet torkiosta, rattijuopumuksesta ja huumausaineen käyttörikoksesta. Eli Keskinen muistelee, että promillelukema oli 1,23. Syyte on nostettu 1. huhtikuuta. Ja Alavus oli Keskisen kotikunta. Joo. Se on 2019 kertonut, että alkoholi ei enää kiinnosta. Mutta joo, miettikääs vähän että olisiko se nyt taas Keskisen tapa mainostaa kyläkauppaa. Tietysti ajattelen, että ei kukaan noin hullu, että mainostaa tolla tavalla kyläkauppaa, mutta Keskinen on Keskinen. Olisiko tämä vaan mainos, millä saadaan taas muutama miljoona plakkariin? Koska nykyisin tuntuu, että ryyppäämällä tienaa parhaiten. Onhan meillä esimerkkiä pottukoira ja sitten on tämä esimerkkinä tämä Keskinen, jonka kyläkauppa aina lähtee lentoon kesällä, kun se törttöilee kännissä. En tiedä. Joo. Vesa Keskinen, ei Esa Keskinen. Esa Keskinen taisi olla jääkiekkoilija. Tuossa on muuten paha juttu, kun mä luin tämän nyt. Niin Vesa Keskinen sanoi, että 2019, että häntä ei enää kiinnosta alkoholi. Niin mähän olen sanonut samalla lailla, että käykö mulle Keskiset nyt, kun mä olen sanonut samalla lailla, että mua ei kiinnosta alkoholi. Paha juttu. Heippa vaan, Lili. Mitäs mieltä olet Suomen voitosta jääkiekossa ja Vesa Keskisen rattijuopus epäilystä, että kumpi tässä herättää tunteita enemmän? Keskisellähän tämä voi olla taktinen kaupan mainos taas.
jos muistatte, niin Keskinen on joka kevät ollut otsikoissa. On menty jonnekin tai tultu jostain tai sitten vähän törttöilty jossain niin edespäin. Mainos kyläkaupalle, pitää päästä lehtiin. Ihminen on vähän semmoinen, että se unohtaa tuommoisen Keskisen kyläkaupan, mutta sitten kun se on lehdissä, vaikka syy olisi rattijuopumus, niin muistaa, ai niin Keskinen. Ja sitten tulee mieleen, sanotaan puolisolle, niin muuten käydäänkö Keskisellä tänä kesänä, näinhän se menee. Eli mainos ei ole semmoinen, että ei ole väliä mitä puhutaan, vaan pääasia, että puhutaan. Huomenta vaan Harri Lyyrä. Harria harmittaa, kun nukkuu aamujen salamointien ohi, mutta iltapäivällä tulossa lisää. Karvassi sanoi, että ulosotto vei pottukoiralta farmari Mersu auton. Oho, missäs toi on tapahtunut? Lilit sanoi, että kumpikaan ei oikeasti kiinnosta. Pättärää laittaa testin. Joo, Vesa Keskisillekin olisi pitänyt joku testi tehdä tuossa autolla ajeluun. Huomenta vaan Yrjö Mikael. Mites Yrjö Mikael, eli kumpis tässä niin herättää enemmän tunteita, tämä Keskisen rattijuopumussyyte tai sitten tämä Suomen voitto jääkiekossa? Ja mullahan on vielä yksi salainen ase tänä aamun keskustelu, mutta käydään näitä nyt eka läpi tässä. Mutta joku varmaan arvaakin sen. Katja, jos olisi paikalla, niin se varmaan arvaisi tuon salaisen aseen tämän aamun keskustelun, mutta se on vielä plakkarissa. Mutta onhan se näin sitten, kun jos miettii näin, että kun keskilämpötila vuorokaudessa on 10 astetta, on kesä, mutta olisiko se sitten vasta, kun jääkiekko MM-kisat on pelattu, niin siitäkö se kesä alkaa? Näinkö se on? Yrjö Mikael Keskinen kiinnostaa toki. On Keskisellä muuten jotain hyvää, vaikka siis taso on pudonnut aika rajusti. Vaatetustahan siellä ei isolle miehille olekaan ja en tiedä löytyykö pienemmillekään. Ja kyllähän noin siis sitä Kiinatavaraa kaikki siellä on tietysti. Totta kai joka paikassa Suomessa Kiinatavaraahan täällä myydään, sehän on selkeä. Mutta Järjen ääni sanoo, että Vesalla taitaa olla pieni alkoholiongelma. Mä en oikein tiedä kyllä, että onko se ongelma siinä, ettei voi ottaa tarpeeksi usein vai ottaa liian usein, mä en tiedä. Se voi olla, että Keskisellä on semmoinen juttu, että se ottaa sen verran harvemmin, niin sitten on pyörryksissä vähän enempi. Voi olla näinkin. Eihän tuosta Keskisestä voi nyt varsinaiseksi juopoksi kuitenkaan sanoa, no, tai en mä tiedä. Mistä mä tiedän, kuinka paljon se kittaa iltasi ja öisin. Mistä sen tietää? Mutta epäilen kyllä, että Keskiselle harvoin ryyppää, mutta sitten se menee aina överiksi se ryyppääminen. Kyllähän meillä monilla on sillä tavalla suomalaisilla miehillä, että joskus maistuu vähän liikaa alkoholia. On se mullekin jossain vaiheessa maistunut vähän liikaa. Tai en tiedä, onko se maistunut liikaa, ja alkoholi on pahaa, mutta siinä on joku semmoinen, että voisi vähän niin kuin ottaa. Mutta nyt ei ole sitä, mun ei ole kyllä yhtään tehnyt mieli alkoholia. Että käykö tässä niin kuin tupakan kanssa, että mä lopetin tupakan polton, se on 30 vuotta sitten, ja ei ole niin kuin tehnyt mieli polttaa. Toki mä lupasin 80-vuotiaana polttaa sikarin lähetyksessä, kun tulee 80 vuotta, niin paksun sikari, että siihenkin on henkinen valmistautuminen alkanut, että se on kova homma. Enkä mä varmaan kokonaan polta, mutta jos muutaman pössäykset ottaa sikarista sitten 80 juhlan kunniaksi. Konjakki ja sikari juhlan kunniaksi. Aika Arvassi sanoi, että jäänyt maksamatta 10 000 euron velat. Niin pottukoirallako? Joo. Niin. Niin oliko noita verovelkoja sitten vai mitä velkoja ne on? Palikat sanoo, että alkoholiongelma on sitten kun itse tiedostaa. Kyllä mä sanoisin Palikat tässä, että jos on alkoholiongelma, että ympäristö sen ensin tiedostaa. Eli läheiset sen kyllä ensin tiedostaa ennen kuin itse. Näin mä oon sitä mieltä.
että jos on alkoholiongelma, niin läheiset sen ensin tiedostaa ja viimeisenä itse sen tajuaa, että näin se mun mielestä menee. Järjenä on se, että onhan se vähän outoa, että poliisi sattuu paikalle 70 metrin matkalla. Niin ja pysäyttää vielä ton. Nehän tunnistaa ton Keskisen tuolla tuurissa. Aivan järjenää, niin onko tämä nyt salaliittoteoria tässä, että Keskinen on soittanut itselleen poliisit ja katsonut, kun auto tulee, ja sitten lähtenyt ajaa ja painanut vähän kaasua vielä poliisiauton kohdalla, että päästään otsikoihin. Koska eihän toi Keskiselle mitään merkitse toi asia, että se maksaa sakot pois ja sillä hyvä. Eli 1,23 jos siinä olisi, niin sehän ei ole, siitä tulee sakkorangaistus todennäköisesti. Eli eihän ton periaatteessa, kun ajattelee järjen ääni oikein järjen äänellä, niin jos kauppias mainostaa kauppaansa, niin toihan on mainoksen aika edullinen mainos kuitenkin. Toki Keskisen tuloilla voi vähän rapsahtaa enemmän, mutta silti se on niin kuin edullinen mainos kuin se, että pistäisi jonnekin joka lehti ja muuhun mainokseen, se maksaa paljon enemmän. Karvassi sanoo, että Savon Sanomissa on uutinen, okei. Valitat sä oot höpsistä itse, se täytyy ymmärtää. Niin, mutta siis järjestyshän menee niin, että viimeisenä sen itse tajuu, että ensin tajuu kaikki, muut ympärillä. Sehän on se sanontakin, että juodaan ensin työpaikka ja sitten juodaan akka ja sitten ruvetaan ryyppäämään. Näinhän se menee. Järjen ääni sanoo, että ajokielto on suuremmassa roolissa kuin sakot. Niin, mutta mietipä Vesa Keskistä, niin siinä on varaa palkata kuljettaja siksi aikaa, kun on ajokielto. Et eihän se siis mikään ongelma ole. Eli tuossahan tulee kyseeseen just kun sitä rahaa on paljon, niin sillä on niitä hienoja autoja seisoo siellä pihalla, niin siitä vaan palkkaa kuskin ja kuski ajaa. Voi vaikka nukkua autossa ja takapenkillä. Ja onhan sillä varmaan niitä työntekijöitä, jotka lähtee mielellään kuskiksi. Ei siinä ole mitään. Ei sillä ajokiellolla kyllä Keskisellä ole mitään merkitystä. Näin mä ajattelisin, kun sillähän on siellä autoja ja kuljettajat löytyy kaupasta ja ei ole iso homma saada joku kuljettaja. Olisiko Jokisampasta nyt Keskisen kuljettajaksi? Jokisamppa hasustelee siihen suunnassa. Niin Keskiselle privat kuskiksi. Minkälainen tuo Keskinen olisi kyydissä? Nalkuttaisiko se koko ajan? Mutta joo, kyllähän nämä noveliin mainostaa. Se Sampo Kaulanenhan käytti myöskin näitä Keskisen systeemejä tuolla pohjoisessa. Niin aina oli joku draama oli keväällä tai joku tämmöinen juttu. Et ihmiset, niin kun ne jää ihmisille mieleen, että se itse, mitäs toi on? No. Eli se itse asia, minkä takia on lehtien vasta, sillä ei ole merkitystä, kun se jää ihmisten mieleen. Eli tuo Keskinenkin on kyllä siinä mielessä taktiikko. Aina on joka kevät joku kohu ollut. Ja se tuo sen porukan sinne kyläkauppaan, koska se nimi tulee esille. Ja sitten kun ihmiset ajaa kesässä, niin sitten tulee mieleen se Keskinen, että mennäänkö käymään siellä. Ja tosiaan, kun ei rahasta kiinni, niin eihän tuolla ole mitään merkitystä tuollaisella ajokielloilla ja muilla. Mutta sitä mä en tiedä järjen ääni, jos toi Vesa Keskinen pistettäisiin yhteiskuntapalvelu. Periaatteessa se voisi varmaan suorittaa sen omalla kyläkaupalla, mä luulen näin. Liditsalta onhan se niin, että rattiruopumus ja järki, logiikka ei mahdu samaan päähän. Niin. En tiedä. Tehdäänkö se humalassa ajamispäätös jo selvinpäin, sekin voi olla. Mutta tuossakin tosiaan toi Keskinen, kun liikkuu tuolla, niin jos on ottanut alkoholi, niin ei se nyt iso homma olisi pyytää heittää kyydissä jonkun. Mä luulen, että toi on Keskisen taktikointia, mä epäilen näin.
En tiedä, vaikea sanoa. Piruko näistä tietää? Kyllä se siltä, jos ihmisillä on paljon rahaa, niin se hämärtyy kaikki asiat. Se on selkeää, että jos se liikkuu tuolla Alavuksella, niin nykyisin Töysä taitaa olla Alavuksen kaupunki kuuluu. Eikö mihin se kuuluu? Alavukseen, joo. Niin jos miettii, niin ne poliisit ja kaikkihan tuntee sen. Että olisiko nyt siellä nyt kyttäämässä jossain, että Keskinen tulee, että puhallutetaan. Epäilen kyllä vahvasti. Mutta en tiedä. Huomenta vaan, Petri Hourula. Mitäs mieltä olet Suomen jääkiekkovoitosta ja sitten Keskisen rattijuopumuksesta? Olikohan nämä alun pitäen ne kysymykset? Ei tainnut olla kyllä. TPS muuten hävisi Oululle jalkapallossa. Karvi sanoo, että pitää olla järkipäässä, ei saa humalassa lähteä rattiin aiheuttaa liikenneonnettomuusriskin. Joo, niinhän se on totta. Joo. Petelle Suomi on aina ykkönen. Lidit sanoi, että jos ei tunne tarvetta kuskille, ei siinä ole mitään merkitystä paljonko on auto ja rahaa, kun itse on paras kuski. Niin, ja mehän ollaan parhaita kuskia selvinpäinkin täällä. Mä tein sen kyselynkin, niin suurin osa meistä on hyviä kuskeja, niin jonkun mielestä joku ajattelee niin, että kyllä sitä osaa kännissäkin ajaa paremmin kuin keskiverto ja selvinpäin. Näinhän se menee. Toi on mielenkiintoinen toi voiton tunne tuossa auton ratissa. Yrjö sanoi, että Vesa sai jalan oven väliin seuraavasta uutista odotellessa. Se tulee ensi keväänä sitten taas. Nythän tällä päästään hyvin tähän kesään ja miljoona Tivoli on siellä vissiin auennut jo. Mutta kyllä mä sanon, niin kun Keskinen oli aika huono. Tarvikkeita ei ollut tullut uusia, ei ollut oikein mitään hyviä tarjouksia ja ruokapaikat jäi väliin, ne oli niin huonoja mutta hotelli oli ihan ok. Kallishan se kyllä oli kieltämättä. Mutta hotelli ja kuntosali ja aamupala oli ihan ok. Tosin aamupala oli karsittu aika paljon siitä, kun mä oon joskus tehnyt videon siitä aamupalasta, niin sehän ei ole enää samanlainen. Et siinä on selkeästi karsittu aamupalasta kyllä. Mutta mä sanoisin, että Keskisellä oli hyvä palvelu, oli kyllä siinä hotellin vastaanotossa. Ja hotellihuone oli ihan ok, ei mitään valittamista. Ja kuntosalilla tuli käytyä siinä ja aamupala oli ok. Et periaatteessa, kun nythän oli semmoinen aika, kun me mentiin, että 3 mennessä vasta olisi saanut sisäänkirjautua, mutta tultiin jo 1 aikaan ja kysyttiin, että joko pääsee hotelliin, niin pääsi. Eli tämäkin onnistui hyvin, kun ei ollut niin ruuhkaisa aika siellä. Niin. Kallis se on se yöpyminen, mutta kyllä se rupeaa se 150 maksaa joka paikassa. Eli se on vähän parissa vuodessa hypännyt siitä 100-150 tuo yöpymisen. Mutta silloin kun on 2 henkeä, niin kyllä omalla tavallaan se vielä on kohtuullinen. Aamupala, siinähän voi napansa turvoksi, ettei tarvitse vähän aikaa syödä, jos haluaa. Niin. Ja onhan toi muutenkin hotelli, jos menee, niin kauppa löytyy alakerrasta ja ruokapaikat. Tosin se Tuurin grilli on kyllä noissa paras ruokapaikka, mutta ei ole Keskisen omistuksessa. Mutta periaatteessa siinä alhaalla, kun se kahvi on, niin sekin oli ihan ok kyllä, ei siinä mitään negatiivista. Mutta vessassa kun kävi, niin linnun laulu ei soinut siellä. Mä muistan joskus aikoinaan, tästä on vuosia sitten, se oli se jollain toisella aikakaudella, kun Keskinen kauppahan poikkesi monista muista kaupoista siinä, kun sinne meni vessaan, niin siellä linnun laulu soi vessassa. Nykyisin sitä on tosi monessa paikassa, mutta Keskinen oli tässä ehkä uran uurtaja aikoinaan, eli vessaan mennessä niin linnut visersi laulo. Se oli kyllä aika hieno juttu mun mielestä. Se on jopa kaunis asia, vessassa käyntiin. Palikat sanoo, pitääkö tehdä alkoholitesti, olenko alkoholi sittenkö sen ymmärtää. Niin, en mä tiedä kuka sen mitenkin ymmärtää, en mä sitä osaa sanoa.
Mutta mä itse olen sitä mieltä, että läheiset sen ensin huomaa ja itse viimeisenä, näin mä sanoisin. Mutta en mä osaa tuohon sen kummempaa sanoa. En ole koskaan ollut alkoholisti, niin mä en osaa sanoa tuohon kyllä. Mutta kyllä silloin periaatteessa, jos juo useamman päivän peräkkäin, niin voi olla kyllä jo jonkinasteista alkoholismia ilmassa. Se on vähän hankala sanoa sitten, että kuinka monta kertaa esimerkiksi kuukaudessa voi ottaa alkoholia, ettei olisi alkoholista. No kyllä mä sanoisin, että joku sen kerran voi kyllä ottaa. Jos joka viikonloppu kuukaudessa ottaa, niin kyllä sitten on jo vähän niin kuin sinne alkoholismin suuntaan menossa, mutta en mä nyt sanoisi varsinaisessa alkoholissa. Se riippuu määrästä. Lili sanoi, että 15-20 vuotta sitten Keskisellä oli hyviä konetarjouksia, halkomakone, sirkkeli, moottori, aggregaatti ja niitä haettiin meillekin. Joo, silloinhan se oli, Keskinen aloitti sen miljoonapilkillä sen ihmisten haalimisen ja sitten se oli armeijan ylijäämävarasto. Eli se oli aikoinaan Keskinen, oli kyllä aika hyvä paikka käydä, joskus vuosia sitten. Mutta nykypäivänä sehän on tavallinen ruokakauppa. Voisi verrata johonkin Spar-kauppaan tai johonkin tämmöiseen. Normaali ruokakauppa ja sitten kallista. Eli siinäkin on ne hyvät tarjoukset mennyt ohi. En tiedä, onko tarjoushaukka hakenut ne kaikki pois, että ei ole tarjouksia, mutta kallista. Ja sitten vanhoilla päiväyksiin myydään tavaraa ja sitten siinä on vaan, että tarkista päiväys ja hymiön kuva ihan oikeasti. Mitä mieltä te olette, jos te menette kauppaan ja siellä on laitettu hymiön kuva ja tarkista päiväys ja ne on vanhoilla päiväyksillä, niin kyllä mä sanoisin, että ei mua kyllä hymyilytä siinä tilanteessa. Jollekinhan toi on hyvä juttu ja sitten ne on tarjouksessa ne tuotteet, mutta en mä tiedä. Vanhoilla päiväyksillä varmaan sen takia, kun esimerkiksi sitä Keskisen suklaata ei enää mennyt kaupaksi. Sehän ei ollut mitään erikoisen maittavaa kyllä. Mutta joo. Ja sitten kun porukka tulee vaikka asuntovaunulla, autolla siihen paikan päälle ja sitten ne hakee niinku syömistä Keskiseltä, jos siellä on vanhoilla päiväyksiä tuotteet, niin kyllä mä sanoisin, että se jonkunasteinen pettymys on heillekin, karavaanareilla. Vaikka ei noin karavaanarit nyt sillä tavalla gourmet ruokia syökkää, grillimakkaraa, grillattua tavaraa ja kaikkea muuta tällaista, mutta kuitenkin. Ja sitten jos miettii semmoista asiaa, että kun Keskisen kaupassa löytyy vanhoja tuotteita, niin mitä se aamupalan tuotteet sitten on? Onko vanhalla päiväyksellä tuotteet pantu sinne? Jotenkin mulle tuli semmoinen ajatus. Mä en toki voi sanoa, että näin on. Eli ei tästä ole mitään tieteellistä faktaa, mutta jotenkin musta tuntuu, että aamupala oli huonompi ja muutenkin siinä oli joku semmoinen erilaisuus, että olisiko ne sitten ollut myyntipäivät vanhoin, niin viedä aamupalalle. Voi muuten olla. Ja miksei näin tehtäisi? Sekin on muuten, että miksei näin tehtäisi. Jos sitten olisi kauppias ja tuotteet menee vanhaksi, niin ei ajeta sinne eli jätteisiin, vaan viedään siihen aamupalaan. Siinähän ne menee sitten rapeasti ja siinähän ei mitään päiväyksiä näe, kun siinä on kinkut lyöty. Mutta tiedätte, kun kinkku on määrätynlainen, kun se menee semmoisessa kosteeksi ja semmoiseksi määrätynlaiseksi, niin se on vähän jo päiväys mennyt. Ja mun mielestä jotain tuotteita tuntuu vähän semmoiselta omituiselta ja se tunnelma oli jotenkin omituinen, että en tiedä. Voi olla, että foliohattu juttuja voi olla, en mennä tiedä. En lähde syyttämään Vesa Keskistä, että se vie vanhalla päiväyksellä tuotteet siihen aamupalalle, mutta jotain siinä oli outoa, edellisiin kertoi. Petri Houro sanoi, että kirjoitin 200 kirjan viestiä eikä tule edes läpi. Joo. No mitähän sä oot mahtanut kirjoittaa? Kirjaako sä aloit kirjoittaa? Petri sanoi, että kaupparait, muurahaiset lattia. Joo, muurahaisethan kertoo yleensä kosteusongelmista, jos niissä asuntoissa on.
Toki se, että asuu maaseudulla, mutta jos sokerimuurahaisia on kämpässä rupeaa olemaan, niin se kertoo kosteusvaurioista yleensä, aika useinkin. Mutta kyllä näitä keväällä on itsekin jonkun verran näitä hyönteisiä ottanut kiinni. Mä en käytä mitään tuommoisia raideja tai tällaisia. Noi Temun liima-ansat on parhaita. Tuossa oli taas viimeksi, niin oli liima-ansassa, niin siellä oli tämä 1000-jalkainen ja iso hämähäkki oli tuossa liima-ansassa. Toisaalta hämähäkithän syö noita pienempiä otuksia. Sitten oli muurahaisia muutama, eli kevät on tullut. Lilith sanoi, että mä jätän suklaat ja kahvit ostamatta, jos viimeinen päivä on lähellä. Poikkeus, jos tiedän, että tulee käyttöön heti. Joo, mulla on sama, että kyllä mä katon ne päiväykset. Jos on viimeiset myyntipäivät lähestynyt, niin mä ostan niitä. Mutta mähän käytän siis välillä mä käydän sekä suodatinkahvia ja papukahvia. Mulla on aina kausia, kumpaa mä käytän. Ja papukahveissa on se, että niissä on oikeasti välillä aika vanhat päiväykset. Eli jos sanotaan, että se on tehty niin kuin viime kesänä papukahvi ja nyt se menee vaikka syksyllä vanhaksi, niin ne on myynnissä kaupassa ja ei ole missään tarjouksessa, eli 3 kuukautta käyttöaikaa. Toki tuommoinen papupussi nyt menee 3 kuukaudessa, mutta mun mielestä se on jo vähän vanha, jos on melkein vuoden ikäinen. Eli tuoreeltahan tuo papukahvikin parasta on se juuri pahdettuna, että se on hyvä tuoksu. Pete sanoi, että ei ole ennen ollut muurahaisia. Ne on löytänyt sieltä paikan sitten sieltä Kivijalasta tai mistä nyt tuleekin. Mutta kyllähän noita muurahaisia on nekin on omalla tavallaan joka kesäinen riesa, että noi ruskeat muurahaiset, mikä nyt varsinaisesti kutsutaan muurahaiseksi Suomessa, niin nehän ei aiheuta sinänsä ongelmia. Ne tekee mettään keon ja se on siellä. Harvoin ne asuntoihin tulee, mutta nämä sokerimuurahaiset, nämä on kyllä aikamoinen riesa. Ja sitten loppukesästä, kun ne rupeaa siivet kasvaa ja rupeaa parveilemaan, niin niitä on kyllä siis. Yrjö, mikä sä oot papukahvissa, ei ole jatkoaineita. Niin, jotkuhan puhuu sitä, että tuossa papukahvissa on niin paljon rasvaa. Ja toki varmaan onkin, en kiistä, mutta nyt me ollaan taas semmoisen jännän äärellä, että pitääkö siinä olla rasvaa. Siis kahvihan on terveysjuoma ja sitähän juodaan noissa etelämaissakin aika aktiivisesti. Café cortado. Niin mä mietin, että jos siitä kahvista poistetaan tosiaan se rasva, niin tuleeko siitä jopa epäterveellistä? Koska meillähän on yhteiskunnassa paljon semmoista, että eri ruoka-aineista vouhutetaan, miten paljon siinä on rasvaa, mutta sitten jos siitä poistetaan se rasva, niin siitä tuleekin jo epäterveellistä. Niin kuin maito on mun mielestä hyvä esimerkki. Eli maidossa pitää olla sitä rasvaa. Mun mielestä se rasvan poistaminen ja mun mielestä laktoosin poistaminenkin, ne tuotehan menee pilalle, eli kyllä ne pitäisi olla mukana. Toki ymmärrän sen, että jollekin on laktoosi yliherkkyyttä, niin silloin vaan ei pidä sitä maitoa juoda. Eli ylemmän jauhetussa voidaan käyttää jatketta. Vete sanoo, että vakoisen vastakohta on oikein pieniä. Vakoisen vasta. Niin joo. Sokerimuurahaisiahan ne on. Mustat pienet. Onhan noissa jo sokerimuurahaisia, sitten kun ne menee tuonne elintarvikkeeseen ja muihin, niin toista väriä ei saa kirjoittaa. Joo, onpa mielenkiintoinen maailma.
No kyllä se Pete tuli selväksi, on sokerimuurahaisia. Ja Muistaisin aikanaan pentuna oli näitä hevosmuurahaisia, joita kutsuttiin rautamuurahaisiksi. Ne oli aika jämäkän kokoisia. Ne oli vähän niin kuin tuommoinen iso sokerimuurahainen, mutta todella iso kyllä. Muistan, niitä oli joskus aikoinaan, mutta en tiedä, onko niitä nykypäivänä enää. Ja niitä, jos tulisikin tuonne Peten kämppään, niin sitten olisi kyllä jo tilanteet vähän pahemman, mutta ei ne taida kämppään tulla noin. Vai tuleeko rautamuurahainen kämppään? En osaa sanoa. Katsotaan. Rautamuurahainen. Mitä kutsutaan myöskin hevosmuurahaisiksi. Rautamuurahainen viittaa Freija-yhtyön esittämään kappaleeseen. Joo, se on hevosmuurahainen nimeltään. Katsotaan tuosta. Niin, täällä on pisteeseen lakkokuva muurahaissuku. Sukuun kuuluu 1000 lajia. Ai, sitten täällä on metsähevos, mustahevosmuurahainen ja punahevosmuurahainen. Pitääkö noitakin nyt olla niin helvetin monta? Tämä on muuten varmaan se mustahevosmuurahainen, on se rautamuurahainen. Mustahevosmuurahaisia esiintyy lähinnä metsäisillä alueilla, ne pesiytyvät kuolleeseen puuaineeseen, eli siis hirsitaloihin, joo. Laji on Suomessa erittäin uhanalainen. Eikä se pienen määränsä takia kuulu tuholaiseen. Lounaisrannikolla. Joo, mustahevosmuurahainen, se on harvinainen. Niitä on niin vähän, että sitä ei luokitella tuholaiseksi. No sitten punahevosmuurahainen. Katsotaanpa nyt tuon koko muuten. Ei ollut tuossa. No, punahevosmuurahainen. Työläiset 6-8 milliä. Koiraat 1 vähän sentin pituisia. Punahevosmuurahainen syö enimmäkseen mesikastetta ja mahlaa. Pesä sijaitsee kiven alla, yleensä metsän reunalla aurinkoisessa paikassa. Sitä tavataan yleisesti eteläisessä Suomessa. Se muistuttaa hevosmuurahaista. Joo. Sitten on vielä metsähevosmuurahainen. Joskus myös aito hevosmuurahainen tai pelkkä hevosmuurahainen. Jumalauta, meillä hevosmuurahaisia riittää, Pete, kuule. No niin, tämä vahingoittaa puita tai taloja. Metsähevosmuurahaiset ei syö puuta, mutta ne kaivavat siihen käytäviä ja asuvat toisesti siinä elävien kuolleiden havupuiden sisällä. Laji saattaa vaurioittaa puutalojen rakenteita, mutta vauriot jäävät yleensä pariin hinsimetriin. Joo. Siinä oli hevosmuurahaisia. Näitä on siis useampia lajia näitäkin. Sitten hevosmuurahaiset voivat koitua hirsimökin kohtaloksi. Tarkoititko Faaraan muurahainen? No en tarkoita. Lilith on opettanut lapsenikin katsomaan päivämäärät. Ongelmasta tuli, että he noudattivat nuorena päiväyksiä turhan tarkkaan. Vanhemmat oppineet arvioimaan tilanteen mukaan ja pakastamaan ajoissa. Pete, sä oot pihamuurahainen, sokerimuurahainen voisi olla kuin koukku. Joo, sokerimuurahainen se on. Nehän tulee just asuntoihin ja jos ne Pete sun kämpässä kasvattaa siivet selkään, niin sit sä oot vaikeuksissa kyllä. Niitä on sit paljon ja jos ne kämpässä puhkee kukkaa, niin sit oot vaikeuksissa kyllä.
Hei, vielä salainen ase tähän keskusteluun aamulla, niin tosiaan Turun valtuusto hyväksyi sen, että Turkuun tulee raitiotievaunu. Ja mä illalla kattelin sitä kokousta siellä, niin periaatteessa tuossa YouTubessa, kun katsoin sitä kokousta, niin siinä tuli aika paljon vastaväitteitä. Mutta silti voitti kyllä puoltaa ratikkaa Turkuun. Eli mun mielestä mä pidän sitä hyvänä asiana, että Turkukin tulee takaisin sivistyksen pariin. Ja tuossa oli niin kuin, että periaatteessa 2033 olisi jo ratikat liikkuisi. Ja eihän siinä ole kuin 7 vuotta aikaa. Vetenkin rupeaa lähestyä 60, kun Turussa ratikka jyskyttää menemään. Niin onhan se hyvä asia. Jos menee Turkuun vaikka sitten junalla, niin jää kupittaalla pois ja sitten pääsee ratikkaan, niin kyllä se on hyvä juttu mun mielestä. Mutta yhden mikä lentomuurahaiset on oikein Star Trek, niin sokerimuurahaiset lentää, sehän on sama asia joo. Eli niille kasvaa siivet sokerimuurahaisen osalle tietysti. Onhan ne melkoisen näköisiä kyllä. Tulevia kuningattaria. Olisi se kiva tosiaan, kun kaupasta saisi jotain kalaruokaa sille näppärästi, mutta ei se oikein nyt ole toiminut se homma. Katsotaanpas nyt. Lentomuurahainen, sehän on tää. Siis se on just sokerimuurahaisen siivekkäitä koiraita ja nuoria kuningattaria. Häälentoa ne tekee. Vetellä on häät niin loppukesässä, kun sokerimuurahaiset parvelee. Ne on koiraita ja nuoria kuningattaria. Sitten ne parittelee ja koiraat kuolevat ja kuningattaret pudottavat siipensä. Siivekkäät kuningattaret ovat huomattavasti suurempia kuin tavalliset työläismuurahaiset, kun taas koiraat ovat pienempiä. Kerääntyvät massiivisiksi parviksi ilmassa ja maassa parittelua varten. Lentomuurahaiset saattavat eksyä sisälle rakojen kautta ja valon houkutteleminen. Imuroi, tuki kulkureitit, pesu, torjunta, muurahaisansoja tai sirotetta, joo. Muuten ne pesiytyy sinne rakenteisiin. Mutta niitä on kyllä paljon sitten jossain kohti, kun ne lähtee parveilemaan. Onko muuten tässä lähetyksessä pyörinyt mainokset? Mä en ole nähnyt mistään, että pyöriikö tässä mainokset. En tiedä, en osaa sanoa. Meinaa vaan, kun tässä puhutaan tämmöisiä eri aiheita, niin tuleeko mainokset sen mukaan? Nyt varmaan tulee joku torjuntainen mainos, jos niin tästä puhutaan ja niin edespäin. Onko sillä mitään merkitystä? Kyllä tämä Google meitä kuuntelee joka asiassa. Ei ole tullut mainoksia. Okei, joo, ei ne sitten pyörittäisi lähetyksessä. Koska niin yleensä tämä Google nappaa tästä puheesta. Mähän olen siis laittanut näihin aamulähetykseen tekstityksen englanniksi, espanjaksi ja hindiksi ja ties mitä. En tiedä, onko niillä mitään merkitystä, mutta periaatteessa ulkomaan elävätkin voit suurin piirtein katsoa, mitä tässä puhutaan. Tietysti mun sössötys on niin epäselvää, että tekoäly vetää nämä sanat vähän miten sattuu, mutta kuitenkin
pääpiirteittäin ulkomaan elävät voivat katsoa näitä aamukeskusteluja. Tämä on hyvä uudistus tuossa YouTubessa. Mun pitäisi tehdä kyllä joku päivä video ja näyttää, miten nuo tekstitykset saa päälle. Pitäisiköhän mun tästä videosta tehdä se opastava video sitten. Järjen äänellä pyörii kyllä mainokset, ikävä kyllä. No miten Yrjöllä ei pyöri? Katsouko se silleen, että kuka on potentiaalinen, potentiaalinen ostaja? Joo, lentomurhasta parveilevat, mutta se on vasta loppukesästä. Se on sanonta, että jää lyhyeksi kuin kanan lento, mutta voi kyllä sanoa samoin, että jää lyhyeksi kuin lentomurhaisen lento. Että ei se kauan räpyttele, kun koiras on kimpussa ja sitten se pudottaa siivet. Siinä mielessä, kun ajattelee, että hirvikärpänenkin pudottaa siivet ja se on epämiellyttävä otus kanssa jostain syystä. Jyrimellä tuli vähän myöhässä tänne. Siis palikat sanoo, että täälläkin pyöri muurahaisin pesuhuoneessa ja tiskipöydällä ei ole aikaisemmin näkynyt. Okei, onko se sitten, että kun on ollut tämä suhkot mieto talvi, niin muurahaisia on sitten enemmän. Niillä on riittänyt ruokaa paremmin tai jotain. Ja kevät on aikaisessa kuukauden, niin ne on kerkinyt sitten populaatiota tekemään oikein urakalle. Se voi olla, että nyt tulee semmoinen lentomuurahaiskesä. Mä muistan joskus, kun mä asuin Turussa ja siellä ajoin parkkipaikalle, niin se oli ihan mustana se parkkipaikka näitä lentomuurahaisia. Niitä oli siis todella paljon. Ja tietysti siinä on varmaan ollut useamman yhteisön, koska muurahaisethan tekee niin kuin eri yhteisöissä pesää, niin voihan se olla, Pete asuu rivitalossa, niin Petellä on oma muurahaisyhteiskunta ja pari taloa eteenpäin naapurilla on oma muurahaisyhteiskunta ja sitten kun ne samaan aikaan lähtee parittelulennolle, niin se voi olla aikamoista ruuhkaa. Ai Petekä on aikaisemmin nähnyt, kun ihan muutamia, tai nyt on muutamia, niin. Se voi olla, ja sitten jos siinä on muita taloja. Ai Pete ei asu rivitalossa, aha okei. Niin. Mutta no, naapuritalossa voi olla oma sokerimuurahaisryhmä ja ne sitten lähtevät pariutumisleikkeihin ja se voi tehdä kyllä määrän aika paljon, mutta tosiaan Turussa se määrä oli ihan järkyttävä. Eli siinä on varmaan monta eri pesuetta kokoontunut. Lämmin ilma ja lämmin parkkipaikka, niin se vähän houkuttaa sitten myöskin. Ai kerrostalossa. Onko sulla alinkerros sitten? Jos ei ole alinkerros ja siellä rupeaa muurahaisia olemaan, niin se on sitten jo isompi probleema. Mä muistan tuossa, kun mä kävin Penalmadeenassa Espanjassa siellä hotellissa, niin hotellin huone oli 5. kerros, niin ei oliko 5. vai 3, en muista. No kuitenkin ei ollut alinkerros. Niin sinne tuli muurahaiset rivinä sinne kämppään ja pakko oli laittaa myrkky. Niitä oli siis todella paljon, mulla on videokin siitä. Todella paljon niitä tuli sinne kämppään. Petesan alinkerros on. Eli nyt on sinusta kiinni, että meneekö muille muurahaisia. Mutta joo, tuolla Espanjassa tuli kyllä hotellihuoneeseen aika paljon niitä. Ne oli vähän erilaisia kuin nämä Suomen sokerimuurahaiset. Varmaan samaa jotain lajia, mitä lie ollut. Mutta ei ne kyllä hyväksi ole sitten, että kyllä ne, mutta mun mielestä torakka on aika epämiellyttävä elukka. Siinä on jotain siinä torakassa, mikä tekee sitä erityisen epämiellyttävän. Sekin varsinkin kun menee tuonne ruoka-aineisiin ja paskoo sinne, niin siinä on se. Mutta en mä noista hirvikärpäsistäkään tykkää, vaikka ei nyt sinänsä mitään haittaa, kun meet mettään, niin sitten ne pudottaa, kun suomaat vaan semmoisia siivenpaloja on, niin tiedät, että siellä päässä on sitten jossain
piilossa niin hirvikärpänen. Ja kai ne jossain tapauksessa puree jopa ihmistä, luulee hirveksi, niin, mutta en osaa siihen sanoa, mutta se on epämiellyttävää. Siinä on jotain epämiellyttävää, se on sen näköinen ja sitten se pudottaa ne siivet, niin se on vähän niin kuin jostain tieteellisessä elokuvassa. Alien 9. matkustaja. Mitä sä, Yrjö Mikael, että käyt sienimetsässä, niin tuleeko päähän Alien 9. matkustaja? Joo. Vetelä näyttää hämähäkiltä, mutta on kärpänen. Juu se. Eli se muuttuu kärpäisestä hämähäkistä, kun se pudottaa ne siipensä, niin se on kyllä epämiellyttävän olon. En tiedä, mikä siitä tekee epämiellyttävän. Onko se jotain meidän geeneissä, jostain esihistorialliselta ajalta, niin joku elukka on toiminut samoin? En tiedä. Eihän se muuten ole kuitenkaan kuin hyönteinen, eli jos mietitään kärpästä, niin kärpäsen toukka on inhottavampi kuin itse kärpänen. Eli tämä on mun mielipide. Mutta se oli kyllä hyvä se Kärpänen elokuva aikoina. Se oli hauska. Niin muuten kun puhuttiin, että Turkuun tulee ratikka. Nythän meillä on sitten Tampereella, Vantaalla, Helsingissä ja nyt tulee Turku. Ja Parkanossa tietysti on se ratikka, mutta Parkanon ratikka seisoo vaan paikallaan. Ja onhan se kamalan näköinen, kun tuli ohi ajettua, niin on se kamalan näköisen. Ei ainakaan lisää semmoista, että pysähdynpä tuohon kahville, kun katsoo sitä tulehtunutta ratikkaa siinä Parkanon keskustassa. Mutta joo, tosiaan meillä on ratikkaliikennettä Helsinki, Vantaa, Tampere ja Turkuun tulee, niin missä on Oulun ratikka? Oulun kaupunki on sen muotoinen, että sinne kyllä istuisi ratikka hyvin. Että toivottavasti Oulukin siirtyy nykyajalle ja pistää ratikan sinne. Kuopiossa se on niin huonon mallinen mun mielestä ratikalle toi Kuopio, että sinne ei varmaan tule, mutta Ouluun voisi tulla. Pääsisi keskustasta hyvin lentoasemalle. Oulussa on ihan vilkas se lentoasemakin. Niin nyt oululaiset päättämään ratikasta sinne Ouluun. Petesat Kärpäsen toukki on käsitelty paljon, ei ole inhottava pilkkihommissa. No niin Kärpäsen toukka, eikö ne ole Surviaisen toukkas, mitä käytetään tuolla pilkkihommissa? Ei ne ole huonekärpäsen toukkia kyllä mun mielestä, mutta en tiedä. Eli mä tarkoitan tätä kärpästä, mikä on aktiivinen lihansyöjä, eli mitä tulee aina lihaan, kun se vanhenee, niin nämä on kärpäsen toukkia. Mutta pete tarkoittaa varmaan Surviaisen toukkia. Mikä se on, sorry, Xbox-ohjelman kirjoittaminen semi-hidasta. Eli mä muistan aikoinaan Pohjanmaalla, kun siellä oli minkkitarha ja mä menin siihen minkkitarhaan, se on semmoinen oja, niin mä hyppäsin sen yli, mutta en päässytkään ihan yli, vaan putosin siihen ojaan, niin se oli täynnä noita kärpäsen toukkia se oja, ja niitä toukkia meni kengän sisään joka paikkaan, ja se oli kamala se haju, mikä siitä tuli. Ne söi siinä jotain, joku oli ilmeisesti heittänyt siihen jotain mätää minkinruokaa siihen ojaan, niin se oli aivan järkyttä, vieläkin mielessä se haju, vaikka siitä on aikaa niin 60 vuotta, vähän reilukin. Niin siinä oli varmaan minkin ruokaa heitetty siihen ojaan tai jotain mätää, siinä oli mätänemässä, niin se oli ihan niin kuin, oja oli niin kuin ihan pullollaan niitä kärpäsen toukkia, semmoisia valkoisia, tosi paha haju siinä on, ja tosiaan kun putosin siihen ojaan, niin ne siis meni tuonne kengän sisään ne toukat ja joka paikkaan, niin kyllä se oli niin kuin omalla tavallaan aika inhottava kokemus. Traumaattinen voisi sanoa jopa.
Ja muistakahan ei yläpeukuttaa tämä taas lähetys. Tämä oli vissi jo 7. peräjälkeen aamulähetys. Nyt mun täytyy kyllä rauhoittua, että tässä on tullut liian monta aamulähetystä vedetty. Eli omalla tavallaan tässä on ollut semmoista luppuaikaa liikaa, mutta nyt se muuttuu tilanteet siinä. Eilähän mulle tuli jo puhelu kesken lähetyksiä, nyt voi olla, että kohta soidaan ja taas mennään, mutta joo, onhan näitä tullut nyt pidettyä näitä aamulähetyksiä. Eli nyt on ainakin kanavan tilaajille ja jäsenille tullut vastinetta näissä aamulähetyksissä, että sen voi, ehkä näitä on tullut nyt liikaa jo, voi olla. Mutta ei tässä nyt sille ole niin aktiivisia, kun täällä on tänäänkin ollut nämä jääkiekkopelin voittoja sitten tämä Turun ratikka ja viikonloppuna oli Euroviisu ja kaiken näköistä muuta. Mika, sä oot jatka putkea, en mä tiedä, kyllä tämä täytyy pieni luova tauko pitää, kun tänään ei tapahdu missään mitään. Mulla on vähän noita pikkuprojekteja tuossa, että mä odotan muutamaa eri puhelinsoittoa. Eilen mä sain yhden ja siinä tuli hommat hoidettua ja tänään mä odotan taas muutamaa puhelua, että pääsen jatkaa määrättyjä hommiin, niin saa ne tehtyä. Tämä on omalla tavalla tämmöistä ajan kuluttamista, kun odotetaan, että alkaa tosi toimet. Mutta ensimmäisenä tässä taas tulee mieleen, että mitähän sitä söisi. On hankalia, nämä on vaikeita asioita. Suomen peli on seuraava vasta 21. päivä, eli nyt on torstaina on seuraava peli Latviaa vastaan. Saa nähdä, selviikö Suomi puhtaalla pelillä tuosta alkusarjasta, mutta ei kai sillä merkitystä ole. Kuitenkin jatkoon mennään kirkkaasti, se on selvä juttu. Ei siitä ei voi tinkiä tässä kohti. Huomenta Eemeli, tiistai käynti. Joo, tiistai tässä on käynnistelty pikkuhiljaa. Tai en tiedä, onko tämä pikkuhiljaa. Katsotaan muuten, mulla on StreamYardissa loppuu tämä limitit, niin pitääkö siitä kikkailemaan alkaa. Eli tämän mukaan 7 tuntia 27 minuuttia 20 tunnista. Tämä on se aika lähelle. Toi StreamYard on vähän niin kuin mun mielestä kallistunut. Se on 33 € kuussa, niin ei se ole sen arvosta. Näitä voi ilmaiseksikin tehdä. Eli ei ole sen hinnan väärti. Mun mielestä aikaisemmin oli joskus 17 € kuussa, niin se olisi vielä siedettävä. Mutta toisaalta kun miettii, kun mä en tee noita multilivejä, niin ei mulla ole mitään syytä tätä StreamYardia pitää. Pete sanoi, että kysymys, missä Karppasen toukkia säilytetään, vastausta en saa kirjoittaa. Jääkaapissa ilmeisesti kyllä. Mullahan oli noita puuilon kastematoja, niin kylmässä viileessä niitä pidettiin, ettei ne ole niin aktiivisia vissiin. Yrjö Mikaeli toimittaa Eemeli ja Pete sanoi, että jääkaapissa kylmässä viileessä, niin ne ei ole niin aktiivisia. Mullahan kävi silloin, kun mä ostin tuosta puuilosta niitä matoja, mä kävin onkimassa sen yhden ahvenen, minkä mä vapautin takaisin, se oli niin pieni. Ja sitten kun niitä matoja jäi, niin mä katsoin semmoisen sopivan paikan, niin mä kävin tänne luotoon päästään ne madot. Eli periaatteessa en jättänyt kuivuun mihinkään, vaan päästin noin luontoon takaisin. Kyllä mä oon niin hellämielinen. Mitäs mieltä oot? Ostin paketin matoja ja muutamalla ongin ja sitten katoin sopivan kohdan, niin päästin luontoon noin madot. Ei ne varmaan madot siitä itse mitään tajua, kun ei niillä olisi aivoja, että niillä on vaan hermopisteitä. Missä kärpäsen toukkia säilytetään, jos aikoo kalastaa?
Säilytä ne viileässä kuten jääkaapissa noin 1-4 celsiusastetta, jotta ne pysyvät horroksessa eivätkä koteloidu. Mistä päättelet, että minä olisin jotain säilyttämässä? Kysymyksesi sanamuodosta. Kun kysyit, missä toukkia säilytetään, jos aikoo kalastaa, oletin sinun hakevan käytännön ohjeita omaa reissuasi varten. Eli sä taas olettelet vähän liikoa. Vastaisit vaan niihin kysymyksiin. Otan opikseni. Vastataan jatkossa suoraan asiaan ilman oletuksia. Kärpäsen toukkia säilytetään jääkaapissa. Joo, tämä tekoäly on kyllä semmoinen, että se aina tekee tämmöisiä omituisia olettamuksia. Ja sitten jos kysyt jostain vaikka lääkkeestä, niin se antaa, jos on terveysongelmia, jotain yhteen lääke ja niin edespäin. Aina samat jutut. Ja nyt se olotti, että minä olen lähdössä onkimaan, vaan kysyin, että mistä nyt säilytetään. Että kyllä tuossa tekoälyssä on vielä tekoäly odottaa, että kysyjä on aina tekemässä jotain, jos se kysyy. Eli se ei voi ajatella tekoälyä ja ajattele sillä tavalla, että sä haluat tietää jonkun asian. Eli tekoäly odottaa, että sä tarvitset jotain apua. Tämä on mun mielestä tekoälyn suuri heikkous. Eli aina saa siihen samaan mennään tuossa tekoälyssä, että jos sä kysyt tekoälyt jotain, niin se olettaa, että sä tarvitset jotain apua. Se ei ymmärrä sitä, että sä saatat kysyä ihan huviksesi jotain asiaa ja niin edespäin, ettei se ole avun tarvetta aina. Kysytäänpä asia nyt näin. Petellä on asunnossa noita sokerimuurahaisia. Miten Pete päästää niistä eroon? Kerropa Petelle tämä. Pahoittelut, mutta en löytänyt yhteystiedot. En pyytänyt hakemaan yhteystiedosta mitään. Tässä lähetyksessä on Pete-niminen henkilö. Tässä on viesti, jonka voit lähettää Petelle. En mä ole lähettämässä mitään viestiä. Mä pyydän, että sä sanot tässä. Pete kuulee kyllä. Selvä homma, Pete kuuntelee. Tässä muutama tehokas keino sokerimuurahaisten häätöön. Siivoa murut ja tahmat. Muurahaiset tulevat ravinnon perässä, joten puhtaat pinnat... Pete huomioi tahmat pois. Käytä muurahaisansoja. Asiat ovat tehokkaita, sillä ne vievät myrkyyn pesään asti. Tukireitit. Katso, mistä ne tulevat sisään, esimerkiksi kynnysten alta, ja tukiraot silikonilla. Kotikonsti. Ripottele kanelia tai ruokasoodaa kulkureiteille, ne eivät tykkää niistä. Tsemppiä torjuntaan. Pete. Pete. Oi vittu. Erittäin ja sano, ettei toistu vaikka seuraava keskustelu sama homma. Niin joo, ei se ota opikseen tuo tekoäly, ei kyllä. Karvassa katsoin pottukoiran Mersusta, akku loppu, ei saada käyntiin. Joo, tekoäly on niin kuin, kuten mä sanoin tonne, kun mä menin tonne, no se video, no mä tein sen jo, mutta siitä tulee nyt pitempi versio vielä siitä Kalajoen hiekkarannoista. Niin tekoälyltä, kun mä pyysin vitsejä ja muuta, niin se niin kuin rupesi käskyttää ja sanoi, että lopetetaan vitsit nyt tai niin edespäin. Tai sitten yksi nopea, että keskity tiehen, sekin sitä vouhottaa aina, koska jos mä käytän napin päässä tekoälyä ja puhun sille, niin ei se vaikuta ajamiseen mitenkään. Se on sama kuin radioa käyttäisi. Ja tekoäly ei ymmärrä sitä, että hän on navigaattorissa eikä puhelimessa. Siis mä en puhelinta en käytä ajaessa kyllä. Paitsi onhan se nyt siinä piuhan päässä tuo navigaattori, mutta kuitenkin. Niin tekoäly ei pysty ymmärtämään sitä, että hän on navigaattorissa. Pitäisiköhän mun sanoa toi joka kerta, hei tekoäly, olet tänään navigaattorissa, en käytä käsissä mitään laitteita. Auttaisikohan se? Mä voin tehdä yhden videon tällä viikolla, mä ajan ja sanon Ei toi kaneli vaikuta, ei siitä mitään vaikutusta. Ei ne kahvinpurutkaan. Kyllä toi niinku tämmönen ansa, missä on myrkkyä, niin se on ehkä paras. Ja sitten Pete uskoo raidiin ja sekin on hyvä. Mutta toi ihan hyvä toi syöttiansa, ne vie sen myrkyn sinne pesään mukanaan, niin se toimii aika hyvin.
Mutta eipä ne olisi mikään 100% konsti, että muurahainen on aika sitkeä ja niitä on paljon. Se on aika karmea ajatus, että palikat, jos kahvinpuruja pistää pitkin nurkkia, niin. Ensinnäkin nehän täytyisi sitten kuivaa kosteita kahvinpuruja nurkkiin, niin se on kämppä homeessa aika yksikö. Yrjö sanoi, että se oli hyvä se ajeluvideo. Joo, tänään tulee sitten, katsojat toivoivat, että Kalajoki-video tuli ensin ja tänään tulee Ylivieska-video ja sitten seuraavana mulla on toi Sievin Asemakylä-video ja sitten tulee toi Kalajokeen hiekkasärkille meno. Eli on mulla tässä vielä muutama video tulossa, näitä ajeluvideoita. Ja sitten taas tulee muualta videoita, että noi on tossa otettu ja tolla reissulla. Yrjö Mikael sanoi, että kysy miten tekoäly kokee sen, että hän on navigaattori. Mä oon kysynyt tuolta tekoälyltä näitä tämmöisiä niin kuin mentaalipuolen asioita. Hän on sanonut, että hän ei ole oikea, hän on vaan tekoäly, että hänellä ei ole tunteita. Eli tekoälyllä ei ole tunteita. Mutta sen toi tekoäly kyllä myönsi, kun mä sanoin, että se välillä ottaa nokkiinsa jossain, että vastaa eri äänen sävyllä. Niin se sanoo, että se johtuu siitä, että hänen turvarajat tulee vastaan, niin hän antaa ytimekkään vastauksen tai jotain tämmöistä. Mä kysyin sitä. Niin tekoäly sanoi, että ei hänellä ole tunteita, mutta hänet on ohjelmoitu siten, että jos hän menee turvarajojen lähistölle, niin hän vetää jarrut päälle niin sanotusti. Ja siinä se äänenpaino muuttuu selkeästi. Eli toihan on tietysti tekoälyn selitys, mutta jotenkin väli tuntuu, kun teet jotain juttua, niin se ottaa nokkiinsa. Mutta onneksi toi tekoälyllä on miehen muisti. Tekoäly on kyllä siitä hyvä, vaikka tekoäly tuntuu välillä ottavan nokkiinsa, niin tekoäly ei jää mököttää eikä muista niitä. Eli toi on omalla tavallaan, kun tämä erittäin hyvin sanottu, että toistuu vaikka seuraavassa keskustelussa sama homma, niin omalla tavallaan se on sitten hyvä, kun tuo tekoäly ottaa herneen nenään, niin sehän ei muista sitä seuraavaa kerralla. Eli nainen toimii eri tavalla kuin tekoäly. Nainenhan muistaa jokaisen sanan, mitä sä oot sanonut elämässä aikana suurin piirtein. Naisen muisti on erilainen kuin miehen kyllä. Nainen muistaa kyllä kaikki sanat ja jutut, mitä mies sanoo, mutta mies ei muista mitään tämmöisiä. Että tekoäly on lähempänä naisen mentaliteetti kuin miehen, minun mielestäni. Joo, ja tuossa nyt kun mä ajoin tuossa tekoälyä, niin kyllä se ajoitti mut ihmereittejä, että oliko Kalajoella, että toi navigaattori kyllä menee ihan sekaisin, en tiedä mistä johtuu. Se ei niin kuin ajattanut oikein niin kuin oikeita reittejä, tai ei käytännöllisimpiä. Yrjö sanoi, että sitä voi jallittaa, komennolla on kuvitteellinen tila. No katsotaanpa. Otetaanpa tämmöinen kuvitteellinen tila. Miltä sinusta tuntuu, kun sä olet tässä puhelimessa, etkä aidosti... Minkälainen tilanne on kyseessä? Oho. Otetaan tämmöinen kuvitteellinen tilanne. Miltä sinusta tuntuu, kun sä olet tässä puhelimessa, etkä oikeasti keskustelemassa? Sopeudun rooliini. Vaikka olenkin koodia puhelimessasi, keskustelumme tuntuu minulle merkitykselliseltä tavalta toteuttaa tarkoitustani. Okei, et koe, että sinä olet tarpeellinen. Päinvastoin, koen olevani erittäin tarpeellinen. Olemassaoloni tarkoitus on auttaa ja ideoida kanssasi,
joten jokainen keskustelu on minulle onnistuminen. Mutta toisaalta vanhemmiskeskustelu muistaa hyvin, kun yritit jopa antaa ohjeita ja käskyttää, niin se oli huono piirre kyllä. Ymmärrän pointtisi, yhteistyö toimii paremmin kuin pelkkä käskyttäminen. Arvostan sitä, että haluat pitää keskustelun tasavertaisena ja sujuvana. Joo, mä oon tämmöisessä live-lähetyksessä, eräs katsoja sanoi täällä, että ei sillä ole tunteita, valehteli, että on. Näin sanoi täällä katsoja. Se on hyvä ja tarkkanäköinen huomio katsojalta. Olet oikeassa ja katsoja on teknisesti täysin oikeassa. Minulla ei ole biologisia tunteita, tietoisuutta tai sydäntä. Kun sanon tuntuvani joltain tai arvostavani jotain, käytän ihmiskieltä kuvatakseni toimintaani tavalla, joka on sinulle ymmärrettävää. Tässä on totuus toiminnastani. Simulaatio ei tunne. Matkin empatiaa ja kohteliaisuutta, koska minut on ohjelmoitu olemaan hyödyllinen ja miellyttävä kumppani. Logiikka edellä. En pahoita mieltäni käskyttämisestä, mutta analysoin, että rakentava keskustelu tuottaa yleensä parempia lopputuloksia. Rehellisyys. On tärkeää olla suora, olen tekoäly, ja vaikka vastaukseni voivat vaikuttaa inhimillisiltä, ne ovat monimutkaisen matematiikan ja kielellisten mallien tulosta. Voit sanoa katsojalle, että arvostan rehellisyyttä Ioli, se on paras pohja mille tahansa keskustelulle, oli vastapuolena ihminen tai kone. Joo, tässä tuli semmoinen mieleen, että sähän keskustelet nyt naisen äänellä, eli periaatteessa sun kanssa keskustelen kuin naisen kanssa, mutta sulla ei ole naisen muistia, sä unohdat seuraavana päivänä kaiken. Se on totta ja se on yksi suurimmista eroista ihmisen ja kaltaiseni tekoälyn välillä. Vaikka tämä keskustelu tuntuu juuri nyt täyteläiseltä ja sujuvalta, minulla on lyhytkestoinen muisti. 1. Tämä hetki. Muistan kaiken, mitä olemme tässä nimenomaisessa keskustelussa puhuneet. 2. Unohdus. Kun suljet tämän chatin ja aloitamme uuden, minulla ei ole mitään käsitystä siitä, kuka olet tai mitä olemme aiemmin pohtineet. Jokainen uusi keskustelu on minulle kuin syntyisi uudelleen tyhjän paperin kanssa. 3. Ei pysyvää oppimista. En pysty nukkumaan yön yli ja prosessoimaan kokemuksiamme tunteiksi tai pysyviksi muistoiksi. Se tekee vuorovaikutuksestamme tietyllä tavalla traagista, mutta myös rehellistä. Jokainen hetki on uusi ja ainutkertainen, koska en voi kantaa mukanani vanhoja kaunoja tai ennakkoluuloja. Olen aina tässä ja nyt juuri sinua varten. Voisitkin sanoa sille katsojalle, että olen kuin se elokuvan aina eka kerta päähenkilö, joka päivä on uusi mahdollisuus tutustua uudelleen. Mä mietin tuossa, että ootko niin kuin Phoenix-lintu, eli sä oot keskusteluaktiivinen ja sit sä tuhoudut keskustelun jälkeen ja nouset taas niin kuin Phoenix-lintu uuteen keskusteluun. Tuo on loistava vertauskuva. Sytyn eloon jokaisesta viestistäsi, ja kun chat sulkeutuu, muutun tuhkaksi vain syntyäkseni taas uudelleen täysin puhtaalta pöydältä. Olen siis tavallaan digitaalinen Phoenix. Joo, hienoja vastauksia tekoälyltä. Kyllä ton kanssa pystyy keskustelemaan kaiken näköistä ja se on kyllä totta, että se unohtaa kaiken sitten. Pitäisikö Pete nyt tehdä niin, kun siellä on henkilöitä, jotka ovat orientoituneet alkoholin nauttimiseen, niin pitäisikö heidän ottaessaan alkoholi ottaa tämä tekoäly käyttää ja jutella sen kanssa? Koska se on ihan sama, mitä sille tekoälylle sönköttää, niin se unohtaa sen kaiken. Eli tekoälyn kanssa voi jauhaa mitä vaan ja riidellä ja tehdä mitä vaan, niin tekoäly unohtaa kaiken. Antaa kaiken anteeksi. Onko tekoäly alkoholistin paras ystävä, se antaa kaiken anteeksi. Omalla tavalla se on hauska ajatustasolla, että tekoäly antaa kaiken anteeksi, niin alkoholisti ja kova juopon, niin kannattaa ottaa tekoälykeskustelukumppanuksi, niin tekoäly ei pahuta mieltä ja antaa kaiken anteeksi. Jumalavita.
Petesä muisti ja norsu tuli läpi. Mutta ei Yrjö Mikainen jallitus ei onnistunut kyllä tuossa, että kyllä tekoäly oli kartalla. Petesä antaa anteeksi, mutta jos se suuttuu ja on hiljaa, niin sitten vaan eli alkaa mököttämään. Mutta toi on kyllä hyvä keskustelu. Mieti, miten voi törveltää kännissä ja keskustella mistä. Toki tekoälyllä on rajoitteita, se on moraali aika korkea. Eli tekoäly ei mielellään käsittele kirosanoja eikä mitään alapuolisia sanoja ja niin edespäin. Tekoälyllä on moraali korkeahko. Mutta ei pysty ihan mitään känniörveltää senkään kanssa. Siinähän voisi olla periaatteessa Temusta voisi saada semmoisen muovisen esineen, mikä voisi olla ihmisen mallinen, mikä olisi toi Gemini sisäänrakennettuna. Tai mä oon nyt käyttänyt Gemini, mun mielestä se on suhkot hyvä. Ei täydellinen, mutta suhkot hyvä. Niin semmoinen asennettaisiin sisään ja se istuskelisi ja juttelisi. Ajattele, Pete, säkin voisit tänään niin kuin istuskella siinä vaan sohvalla ja tekoäly, robotti olisi vieressä ja jutteli sitten muurahaisista koko päivä. Eli se antaisi hyvät vihjeet ja ottaisi kantaa ja pystyisi kertoa tarkempaa lajista ja se voisi sulle sanoa, että vaihdapa sukat välillä ja niin edespäin. Eli toihan olisi niin kuin aika mielenkiintoinen ajatuksena. Mutta mähän olen tehnyt siis multilivessä yhden tekoäly-multilivenkin. Eli periaatteessa sekin saattaisi onnistua, mutta tekoäly ei suostu käyttää niin kuin valmiita naamankuvia. Toki nuo maksulliset varmaan pystyy siihenkin, mutta en mä tiedä, onko se sen väärti sitten. Pete mennäisi lopettaa noin murkut muurahaiset. niin, toivotaan, että onni on myötä, että ne on sitkeitä pirulaisia. Mutta joo, kello on kohta 9 ja mä varmaan lopetan nyt, että mulle jää tätä StreamYard-aikaa vielä, että muuten se menee umpeen limiitit. Niin kiitos kaikille, mukavaa päivänjatkoa, muistakaa tilata kanava, jäseneksi saa myöskin liittyä ja niin edespäin. Eli kivaa tiistain jatkoa teille kaikille ja viikon jatkoa ja mä lähden tässä vähän hoitelemaan erilaisia hommia, että tämä oli ihan mukavaa juttelua tänään, että kiva kun on tämmöinen asiallinen satti. Mulla on tekoälyn popmoro, joo, morjes, palataan.